Tässä oli Aleksi Tuhkasen edellinen lukema ja nyt se on 2-1-1. Loistavaa. Tällä jaksaa kyllä loppuun asti vielä. 2,5 minuuttia enää jäljellä. Tuomaksella Ovaska Tuomas, sieltä varmasti saadaan 3-2 numeroa vähän kuulla mukaisesti tauluun varmasti, ja vielä jaksaa Aleksi Tuhkanen, tsemppiä kovasti, tässä ollaan ihan loppusuoralla. Nyt vaan pakotatte kropan liikkeelle ja kohta tämä tuska loppuu. 1,5 minuuttia. Annetaan vielä kunnon aplodeja tässä vaiheessa. Me jaksetaan taputtaa 1,5 minuuttia. Nämä miehet on nostaneet puoli tuntia näitä hurjan painavia kuulia. Ja ihan pian. Enää minuutti on kohta jäljellä. Nyt kovat tsempit vielä ja tiukat alamenot sinne, niin saadaan hyvät toistot loppuun asti. Team Athletic on tänään parannellut Suomen ennätyslukemia ihan hyvin. Siellä on toisessa lähdössä ollut jo Janni Suhonen, joka on tänään parantunut Suomen ennätystään edellisessä lähdössä, Giis Vyyrynen ja nyt vielä Tuomas Ovaska. Kyllä lahtelaiset osaa. 0,5 minuuttia. Menee. Yleisöstä vaaditaan. Vielä jaksaa. Keskittykää hyvin. Nousee. Kymmenen, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Loistavaa, onnittelut! Aivan mahtavia tuloksia.